Moro! Mä oon Tuukka Fabrikaalta. Me Fabrikaalla kehitetään ostolaskujen tilijöintiin räätälöityä kirjanpidon tekoälyä. Tällä videolla esitän kolme havainnollistavaa esimerkin kautta, mitä tekoäly oikein on. Seuraavat kolme esimerkkiä antaa sulle hyvän kuvan siitä, mitä tekoäly on, miten tekoäly koulutetaan ja kuinka tiedon määrällä vaikutetaan tekoälyn varmuuteen. Kaikessa yksinkertaisuudessaan tekoäly muodostuu koodista ja algoritmeista. Algoritmit on sarjoja ohjeita, joissa on jonkinlainen sisääntuloarvo, työvaiheita ja aina lopuksi jonkinlainen ulostuloarvo. Esimerkki algoritmista on yksinkertainen pullaresepti. Sisääntuloarvona pullareseptissä on jauhot, kananmunat ja muut ainekset. Työvaiheita on raaka-aineiden sekoittaminen, pullien pyörittely, paistaminen ja niin edelleen. Sen jälkeen, kun pulla-algoritmi on saatu päätökseen, ulostuloarvona on viimeisen päälle herkulliset pullat. Myös tekoäly koostuu tällaista tietokoneen sisäisistä resepteistä. Erona tavanomaiseen koodiin on se, että tekoäly luo ja kehittää näitä algoritmia kokemuksien perusteella. Ja tämän ansiosta tekoäly voidaan käyttää muuttuvissa tilanteissa, joihin tavalliset algoritmit ei sovellu. Tekoälyn kouluttamista voidaan verrata koiran kouluttamiseen. Jos haluat opettaa koiran istuun, et kerro koiralle, että istumista varten koira on ensiksi pysähdyttävä, koukistettava takajalat ja laskettava takapuolta kohti maata. Sen sijaan käsket koiraa ja palkitset sen haluamastasi lopputuloksesta, niin vahvistaen se oppimista. Myös tekoälyn kouluttaminen tapahtuu samalla tavalla. Tekoälylle ei anneta yksityiskohtaisia ohjeita tehtävän suorittamiseen, vaan tekoäly antaa itse oppii, miten tehtävä kannattaa suorittaa. Ja aina kun tekoäly tekee jotain oikein, sitä palkitaan. Otetaan esimerkiksi aikaisempi pullaresepti. Tekoälyn koulutus tapahtuisi siten, että tekoälylle näytetään valmis, uunituore, herkullinen pulla. Tämän jälkeen tekoäly opettelee omatoimisesti erehtymisen ja onnistumisen kautta, kuinka tähän lopputulemaan parhaiten päästään. Oppiminen voi vaatia jopa miljoonia yrityksiä, mutta lopulta tekoäly oppii, kuinka pulla saadaan aikaiseksi. Itseoppivuus onkin suuri erottava tekijä tekoälyalgoritmien ja muiden tietokonealgoritmien kanssa. Perinteisesti tietokonealgoritmeille on määritelty yksityiskohtaiset ohjeet, joiden perusteella ne tekee tiettyä haluttua asiaa. Tekoälyalgoritmien kohdalla tekoäly määritetään puolestaan haluttu lopputulos, johon tekoäly kehittää itsenäisesti ratkaisun. Tekoälyalgoritmit ei ole mustavalkoisesti jotain mieltä, vaan keskittyy usein ilmaiseen varmuutensa tuottamastaan mielipiteestä. Esimerkiksi, jos näytät tekoälykuvan koirasta, se ei sano, että kyseessä on koira, vaan esimerkiksi, että kyseessä on 74% todennäköisellä koira, 20% todennäköisellä susi ja 6% todennäköisyydellä vaikka jäätelö. Aivan kuten ihmiselläkin, myös tekoälyn varmuus paranee tiedon määrän lisääntyessä. Otetaan esimerkki tästä. Me istutaan ravintolassa ja sanoit sisäänkäveli juuri Sauli Niinistö. Jos sulla ei ole mitään tietoa siitä, että missä päin maailmaa tämä ravintola sijaitsee tai minkä tasoinen tämä ravintola on, missä me ollaan, et ole varmaan kovin varma siitä, että uskoksi sä mua, kun mä sanoin, että Sauli Niinistö käveli juuri ovesta sisään. No, otetaan toinen esimerkki. Me istutaan jälleen tässä samassa ravintolassa, mutta edellisestä esimerkistä poiketen tiedät, että ravintola sijaitsee nyt Helsingissä ja oot just lehdestä lukenut, että kyseinen ravintola on itse asiassa Saulin lempiravintola. Näille lähtötietojen perusteella uskot väitteen huomattavasti varmemmin. Sanotaan vaikka, että tällä kertaa voit jo 60% todennäköisyydellä uskoa mua, kun sanoit, että Sauli käveli juuri ovesta sisään. No, otetaan sitten vielä kolmas esimerkki. Me istutaan tässä samassa ravintolassa, ja ennen kuin ehdin sanoa, että Sauli Niinistö käveli ovesta sisään, näet ikkunasta, että pihalla seisoo Jenni Haukio lennukoiran kanssa. Nyt kun sanoit, että Sauli Niinistö käveli ovesta sisään, olet lähes täysin varma, että näin on voinut tapahtua. Aivan kuten ihmiset, myös tekoälyalgoritmit päivittää varmuuttaan tiedon lisääntyessä. Myöskään tekoälyalgoritmit ei ole mustavalkoisesti jotain mieltä, vaan sen sijaan tekoäly ilmaisee varmuutensa tuottamastaan mielipiteestä. Ja mitä enemmän lähtötietoa tekoäly pystytään tarjoamaan, sitä varmempia vastauksia tekoäly pystyy antamaan. Jos tekoäly ei voida tarjota tarpeeksi lähtötietoa, on tekoälyn antamat vastaukset vain puhtaita arvauksia, jotka voi tuudella sitten mennä oikein, tai sitten ei. Kuten näet, tekoäly ei ole mitään mystistä. Tekoäly koostuu lukuisista algoritmeista, tekoälyn koulutus tapahtuu samalla tavalla kuin koiran kouluttaminen ja tekoälyn varmuuteen vaikuttaa saatavilla olevan tiedon määrä.